room service. Hieno syksyinen ilta. Meillä on todella kova lähetys tulossa tänään. Tästä aina kello 22 asti livenä YouTuben kautta. Hashtagit toimii tuttuun tapaan. Risuaita live room service. Sillä voitte tiedotella tuonne Twitteriin kautta Facebookiin, mikäli olette siinä striimin äärellä tai tietysti myös paikan päällä. Meillä on uusi mesta tänään, joka on tässä vaiheessa erittäin täynnä. Tänään on tuossa hienot juhlat. Tosiaan 4 artistia, 2 kotimaista tähteä, 1 live-esiintyjä sekä 1 ulkomaalainen sankari tänään vielä ennen 22. Kuitenkin illan avaa tänään pitkän linjan Nice DJ, jo 7 vuotta Degeissä kiinni. Lady, joka hostaa omaa iltaa M-barissa. Illan nimi on Sound of Magic. Ja Lady on myös aivan juuri kiinnitetty legendaarisen Pussy Clubin residentiksi. Tänään seuraavat 45 minuuttia Degeissä. Iso kättä, Mia Magia!
my love. I was ready to be found. I had a dark cloud above, pouring rain over my ground. Even in the storm, I know you fought to keep me dry. Your heart it gave to me, a fire to hold up high. Thank you.
Thank you.
aloitussetti Mia Magiaa!